Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rauha teille. Myös sinun hengesi kanssa. Tunnustakamme syntimme, että olisimme kirvollisia riittämättömiä salaisuuksia. Tunnustan Jumalalle, Äitivaltialle ja teille kaikille, että olen tehnyt paljon syntiä, ajatuksiin, sanoin, teoin ja laiminlyönnin, omasta syystäni, omasta suuresta syystäni. Sen tähden pyydän autuasta Mariaa, ainaista meistystä, kaikkia enkeleitä ja pyhiä, ja teitä kaikkia, rukoilemaan puolestani, Herran Jumalaan. armahtako meitä kaikkivaltias Jumala. Antako meille syntimme anteeksi ja viekö meidät iankaikkiseen elämään. Aamen. Kaikkivaltias, iankaikkinen Jumala, rakassa pojassasi, maailmankaikkeuden kuninkaassa, sillä halusit tehdä kaiken uudeksi, tuo kaiken suojasi, synin nuoruudesta valteutuu,
Halella ja ylistää sinua lakkamatta. Tätä pyydämme saman Herramme, Jeesuksen, Kristuksen, sinun poikasi kautta, joka kanssa siellä ja hallitsee pyhyytyessä Jumala, iankaikkisesta iankaikkiseen. Luemme profeetta Hesekielin kirjasta. Näin sanoo Herra Jumala. Minä etsin itse lampaani ja pidän niistä huolen. Niin kuin paimen pitää huolta lampaistaan, kun ne ovat hajanneet hänen ympäriltään, niin minä huolehdin lampaistani ja haen ne turvaan kaikkialta, minne ne sumuisena ja synkkänä päivänä ovat kaikonneet. Minä kaitsen itse lampaitani ja vien ne itse lepäämään. Näin sanoo Herra Jumala. Minä etsin eksyneen ja tuon takaisin laumasta harhautuneen. Minä sidon murtuneen jalan. Minä hoivaan uupunutta. Ja vahvat ja lihavat minä pidän kurissä. Minä kaitsen laumaani niin, kuin sitä tulee kaita. Ja te, minun lampaani, näin sanoo Herra Jumala. Minä pidän siitä huolen, että oikeus toteutuu lampaiden ja vuohien, pässien ja pukkien kesken. Tämä on Herran sana. Kiitos Jumala. Amen.
Veljet, Kristus on herätetty kuolleista, esikoisena niiden joukosta, jotka ovat kuolleet. Kun kerran kuolema sai alkunsa ihmisestä, samoin kuolleen ylösnousemus on alkanut ihmisestä. Sillä niin kuin kaikki ihmiset Aadamista osallisina kuolevat, niin myös kaikki Kristuksesta osallisina tehdään eläviksi. Jokainen vuorollaan, esikoisena Kristus ja sen jälkeen Kristuksen omat, kun hän tulee. Sitten seuraa kaiken päätös, kun hän luovuttaa kuninkuuden Jumalalle, Isälle, kukistettuaan kaiken vallan, mahdin ja voiman. Kristuksen on näin määrä hallita, kunnes hän on saattanut kaikki vihollisensa jalkojensa alle. Vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Sitten, kun kaikki on saatettu hänen valtaansa, silloin hän itse hoita alistuu sen valtaan, joka on saattanut kaiken hänen valtaansa, ja niin Jumala on kaikkea kaikissa. Tämä on Jumalan sana. Kiitos. Siihen aikaan Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuutuu kirkkautensa valtaistumelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä, ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle ja vuohet vasemmalle puolelleen. Sitten kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa tänne, te isäni siunaamat. Te saatte nyt periä valtakunnan, joka on ollut valmiina teitä varten maailman luomisesta asti. Minun oli nälkä, ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano, ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon, ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alasti, ja te vaatetitte minut. Minä olin sairas, ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa, ja te tulitte minun luokseni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoissasi ja annoimme sinulle juotavaa? Milloin me näimme sinut kodittomana ja otimme sinut luoksemme, tai alasti ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinut sairaana tai vankilassa ja kävimme sinun luonasi? Kuningas vastaa heille, totisesti kaiken, minkä te olette tehneet yhdelle näistä vähäisimmistä velistäni, sen te olette tehneet minulle. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun luotani, te kirotut.
ikuiseen tuleen, joka on varattu saatanalle ja hänen enkeleilleen. Minulla oli nälkä, mutta te ette antaneet minulle ruokaa. Minulla oli jano, mutta te ette antaneet minulle juotavaa. Minä olin koditon, mutta te ette ottaneet minua luoksenne. Minä olin alasti, mutta te ette vaatettaneet minua. Minä olin sairas ja vankilassa, mutta te ette käyneet minua katsomassa. Silloin nämäkin kysyvät, Herra, milloin me näimme sinut närissäsi tai janoissasi, kodittomana tai alasti, tai sairaana tai vankilassa, emmekä auttaneet sinua. Silloin hän vastaa heille, totisesti kaiken, minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja niin he lähtevät, toiset iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhuskaa iankaikkiseen elämään. Tämä on Herran sana. Kiitos sinulle. Your Excellencies, my brothers in the Episcopate, brothers in the priesthood, rakkaat sisaret, veljet, kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuttuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen edensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan. Tänään viitämme Jeesuksen Kristuksen kaikkeuden kuninkaan juhlaa. Tähän juhlapyhän liturginen vuosi päättyy. Tässä liturgisessa tekoassa myös uusi piispa aloittaa piispan virkansa tässä hipakunnassa. Sanan liturgiasta oppimme 3 asiaa. Mitä Jumalalle tarkoittaa olla kuningas, mitä itse ovat hänen haluamansa hyvät valtakunnan asukkaat ja kuinka käytännössä elää tässä Jumalan valtakunnassa. Ensimmäinen rukokappale tarjoaa meille kuninkaan oman näkökulman. Minä etsin itse lampaani ja pidän niistä huolen. Minä etsin eksyneen ja tuon takaisin laumasta rauttuneen. Minä sidon murtuneen jalan. Minä hoivan upunutta. Kuninkaamme on siis paimen, joka rakastaa lampaitaan. Hän tietää jokaisen nimen. Hoitaa ja suojelee heitä kaikkia. Ei unohda ketään heistä. Viime viikolla Paavi Franciscus otti minut vastaan Roomassa. Pyysin häneltä neuvoja ollakseni hyvä paimen piispana. Hän kehotti minua kulkemaan lauman edessä tietä osoittaen. Lauman keskellä sitä saattaen ja lauman takana auttamalla viimeisiä, köyhiä ja murtuneita. Ja samaan aikaan seuraamaan koko laumaa, koska laumalla on myös rajuasti
jonka avulla se löytää laitumelle. Jumalan armosta ja hänen avullaan haluan olla tällainen paimen. Pave Franciscus vetunar biskopen ska branda med sin flock, ibland framför den, ibland mitt i den och ibland bakom den, och efter flockens behov. Det är en sådan god herde jag vill vara med Guds nåd. Vorosalmissa kansa sanoo Jumalalle, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut virheille nytöille. Sinun hyvettesi ja rakotteesi ympäröit minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivien loppuun asti. Näin haluamme elää kristittyinä, uskollisina Jumalalle. Jumala on varmasti aina uskollinen. Pyydämme nyt hänen armonsa, että mekin olisimme uskollisia hänen valtakuntansa asukkaita. Mutta minkälainen on Jumalan valtakunta? Tämän päivän evankeliumissa Jeesus näyttää meille nimenomaan valtakuntansa. Sitten kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa tänne, te isäni siunaamme. Te saatte nyt periä valtakunnan, joka on ollut varmina teitä varten maailman luomisesta asti. Minun odinamme, ja te annoitte minulle ruokaa. Minä olen kotiton. Te otitte minut luoksenne. Minä olin sairas, ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa, ja te tulitte minun luokseni. Tämä on hyvin todellisten, arkisten ja konkreettisten asioiden valtakunta. Kuulemme sanat nälkä, jano, köyhyys, sairaus, vaino. Näiden asioiden keskellä ja niiden kautta rakkaus ilmestyy. Är det inte upp till oss att ge den andra att äta och dricka? Är det inte upp till oss att besöka de fattiga, de sjuka och dem som är i fängelse? Kysyin pyhältä isältä Fransiskukselta, mitä hän haluaa sanoa somessa oleville katolilaisille. Hän vastasi minulle nopeasti. Heidän tulee olla kuin hapate, joka pieninä määränäkin hapattaa koko taikinan. Vaikka meitä olisi vähän, voi muuttaa yhteiskuntaa. Ajatellessani niitä konkreettisia esimerkkejä, joita Jeesus tarjoaa päivän evankeliumissa, luulen, että Jumalan valtakunnan rakentaminen alkaa kotona, lapsiesi, vanhempiesi, puolisosi kanssa, ja sitten laajemmissa piireissä, muiden perheen jäsenteni kanssa, ystävien kanssa, töissä tai koulussa, naapureideni kanssa. Meidät on kutsuttu toteuttamaan rauhan ja ilon vallankumous Suomessa. Tätä varten meidän täytyy ruokia, juoda, pukeutua, kouluttaa, työskennellä, neuvoa. Sanalla sanoen palvella, kuten Jeesus. Hän ei tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Olen valinnut piispan tunnuslauseeksi, palvelekaa Herra iloite. Tämä voi olla perusta Jumalan valtakunnalle, jonka haluamme rakentaa maahamme, totuuden ja elämän valtakunnan, pyhyyden ja armon valtakunnan, oikeuden, rakkauden ja rauhan valtakunnan, kuten tämän juhlapyhän messun prefaatio Jumalan valtakunnan salaisuuden ilmaisee. Därför att tala med apostel Paulus, men neralt parhallax under honom skall sunnen, själv under ordna seiden som har lagt allt under honom, så att Gud blir allt över allt. Pyytäkäämme Pyhä Henrikia ja autuasta Hemminkiä, että olisimme
olla uskollisia sille, mitä Jumala meiltä pyytää. Metso Maria, Suomen kuningatar, Pyhä Joosef, kirkonsuli ja rukoilkaa puolestamme.
Jeesus Kristus on tullut ihmiseksi nostakseen kaikki ihmiset. Tuotaen Kristuksen maailman kaikkeuden kuninkaan taupeuteen me pyydämme. Rukoilemme maan päällä vaeltavan kirkon puolesta, että se antaisi koko maailmalle selvän merkin Jumalan valtakunnasta, että siitä tulisi kaikkien kristittyjen ykseyden ja rakkauden elävä merkki. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Rukoilemme Paavali Fransiskuksen, piispamme Raimon, kaikkien piispojen, pappien ja diakonien puolesta, että he ohjaisivat viisaasti kirkkoa ylhäältä tulevan voiman avulla. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Rukoilemme maailman vallanpitäjien puolesta, että he nöyrässä palveluhengessä vahvistaisivat maailmassa yhteyttä, rauhaa ja oikeudenmukaisuutta. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Rukoilemme niiden puolesta, jotka eivät vielä tunne Kristusta, että he löytäisivät tien Kristuksen kuninkaan ruoan. Herra, anna heille toivoa ja valoa. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Rukoilemme kaikkien pois nukkuneiden puolesta, erityisesti kuolleiden läheistemme puolesta, että kaikkeuden kuningas johtaisi heidät valtakuntaansa. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Rukoilemme meidän kaikkien täällä läsnä olevien puolesta, että olisimme aina uskollisia Jumalan kutsulle, olla hänen valtakuntansa jäseniä, rakentaa tätä maailmaa Jumalan tahdon mukaan. Me rukoilemme sinua. Kuule meitä, aulias Herra Jumala. Kaikkivaltias Jumala, sinä olet ajan ja kaikkiisuuden Herra. Koko kansasi kaikista kansoista, anna meidän yhdistää ja kunnioittaa sinua. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Aamen.
Esteis un maestro estiläsi, ikuiselle yleiseen valtakuntaan. Totuuden ja elämän, yhden ja armon, apostolien rakkauden ja rauhan valtakuntaan. Sen takia eiksamme ja kielten, oivajat ja itäjät taivaan joukon kanssa. Sinun kunniasi virtaa vakamatta sanoen. Samoin ajantijan jälkeen otti Maria kiitti ja ylisti sinua ja antoi oppilapsilleen sanoen, ottakaa ja juokaa tästä kaikki. Tämä on minun vereni Maria, uuden ja ikuisen liiton veri, joka teidän ja monen edestä luotetaan syntien anteeksi antamiseksi. Tehkää tämä minun muistokseni.
Amen.
Rakas Jumala, sinä olet valmistanut meitä olemattomuuden ravinnolla. Kun me, jotka haluamme elämässämme elättää Kristus kuninkaan keskiä, kerran hänen kanssaan elää lunasi jälkeisesti. Tätä pyydämme tämän Kristuksen Herramme kautta. Aamen. Arvoisa ärkipiispa, Your Excellence Archbishop, arvoisat piispat, Your Excellences Bishops, arvoisat papit, hyvä piispan Raimon sukulaiset ja ystävät ja family members of Father Raimon and friends. Rakkaat veljet ja sisäiset Kristuksessa, arvoisa piispa Raimo, tämä on juhlainen päivä, jolloin koko seurakuntaamme yhti iloitsemaan ja tervehtimään teitä avusyliin. Tämä päivä on merkki uudesta luvusta, uudesta palvelun tehtävästä ja Jumalan armon yhteydessä. Kuten Raamattu opettaa meille sananlaskuissa, turvaa Herran kaikesta sydämestäsi, alkaa neuvotella oman ymmärryksesi. Tunne hänet kaikkia teilläsi, niin hän ohjaa sinun polkusi. Arvoisa piispa Raimo, tämä päivä on Herran ohjaaminen polkujen alku uudessa tehtävässämme. Tehtävänne ei ole helppo, mutta muistakaa, että Jumala on kanssanne kaikissa asioissa. Apostoli Paavali rohkaisee meitä roomalaiskirjeessä sanomaan, että jos Jumala on meidän kohdallamme, kuka voi olla meitä vastaan? Arvoisa piispa, olet Jumalan käsissä ja me seuraavana olemme yhtä kanssanne tukemassa ja rukoilemassa kanssanne. Haluaisin myöskin kiittää Isä Markkoa, joka on 4 vuoden aikana tehnyt kovaa työtä meistä. Isä Markko, me rukoilemme vuodestasi, koska me tiedämme milloin sinä rukoilet meidän vuodestaan. Haluaisin myöskin kiittää meidän piispaamme Teemua. Hän ei tullut tänään, koska hän on Kuusassa, mutta kyllä hän on meidän kanssamme rukouksessa. Dear Bishop Raimo, this is the day which we are celebrating. We are happy to have you in our diocese as a bishop, and we pray for you, and also work together with all in the diocese. Mutta kirkko ei ole kirkkoherra. Kirkko on me kaikki, jotka kuuluvat tähän hyväkuntaan. Sen vuoksi haluaisin myöskin kutsua yksi seurakunnan edustaja myöskin toivotaan tervetulleeksi meidän uuden piispaneemme. The church is not a parish priest. The church is all of us. That is why I'm inviting one of the councils to have a speech to welcome the new bishop. Pyhän Henrikin seurakuntaneuvoston puolesta minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Pyhän Henrikin katedraaliin piispan
Pyhän Henrikin seurakuntaa. Seurakuntaneuvosto toivottaa Jumalan siunausta arvokkaalle työllenne uutena piispanainen. Ärade biskop Raimo, och vägnar av Sankt Henriks katedralförsamlingsråd har jag glädje och ära att önska er välkommen till Sankt Henriks katedral, till er biskopskyrka och samt till Sankt Henriks församling. Församlingsrådet önskar ett Guds välsignelse till er det värdefulla arbete som vår nya biskop. Your Excellency, Bishop Raimo, on behalf of St. Henry's Cathedral Parish Council, I have the pleasure and honor to welcome you to our Bishop's Cathedral and to St. Henry's Parish. The Parish Council will wishes you God's blessing on your valuable task as our new bishop. Kunnioitettu asianhoitaja Isä Marko, seurakuntaneuvoston puolesta haluamme kiittää kirkon luotsaamisesta piispojen välisenä haasteisena aikana. Kirkko on ollut varmoissa käsissä. Haluamme kiittää myös emerituspiispa Teemua pitkäaikaisesta menestyksellisestä työstä kirkon paimenena ja uskon vahvistajana. Seurakuntaneuvosto toivottaa teille molemmille Jumalan siunausta. Ärade administrator Fader Marko, och vägnar av Sankt Henriks församlingsråd vi tackar om kyrkans lotsning och de utmanande tiderna mellan biskopar. Kyrkan har varit i säkra händer. Vi tackar också biskop Teemu om långvarig och framgångsrik arbete som kyrkans herde och trons bekräftare. Kyrkan har varit också i säkra händer. Församlingsrådet önskar er Guds välsignelse. Honored administrator Fader Marko, we thank you cordially for piloting of the church in the challenging time between bishops. The church has been in secure hands. We thank also Emeritus Bishop Teemu about his long-lasting and successful work as the head of our church. The Parish Council wish you both God's blessing. Ja messun jälkeen te olette kaikki tervetulleita kirkon kahville Eira aikuislukkioon. Se on täällä lähellä noin 700 metriä, että kävelee kylätoimena ja piispa heti tulee ihan tervehtimään teitä. After the mass we have the bunch coffee in Eira High School, and it's from here 700 meters. The bishop will be for you there, and you can wait there and have a Sunday blessed week. Lyhyesti on jo sanottu kaikki kyllä. Kiitos kaikille ja rakas Jumalan kansa Suomessa. Me kaikki olemme kirkkoa. Maanantaisin töissä, tiistaina koulussa, keskiviikkona kotona, torstaina kuntosalissa, ehkä perjantaina saunassa. Olet kirkko. Sinä Malikko, isä, äiti, iso äiti, iso isä, veli, serkko, tati, eno, lapsi. Se on kirkko. Ja kaikki yhdessä voi auttaa Jumalaa. Ja kaikki suomalaiset ja Suomessa asuvat ihmiset pääsevät taivaaseen, joka on meidän kotiin. Näin pyydän Jumalaa armoa ja viisautta ja kaikki pyhän lahjat.
koska on kaunis sekäily. Kaikki yhdessä taivaaseen. Kiitos paljon. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkistä kanssa. Herran nimi olkoon kiitetty. Meidän apumme on Herran nimessä.